Esittelen Makitan 18 voltin iskevän mutterinvääntimen DTV251. Pienen kokonsa ja ominaisuuksiensa ansiosta tämä tuote soveltuu niin tehtaan valmistus- ja kokoonpanolinjoille kuin eri alojen huoltoyksiköiden käyttöönkin. Rakennuksilla tällä koneella kiinnittää vaivattomasti esimerkiksi betoniruuvit, mutterit kiilankkureihin ja asentaa kierretangotkin. Mutterinvääntimen toimintaperiaate perustuu vasarakoneiston sivuttaisiskuun. Suuri hetkellinen isku kiristää pultin, mutta ei pyörätä konetta eikä käyttäjän kättä. Vääntövoimaa laitteella on 230 newtonia. Työkalun kiinnitys on 0,5 tuumaa. Koneen pituus on vain 165 milliä ja painoa laitteella on 1,7 kiloa. Kahvan kumipinnoitteet takaavat hyvän otteen ja varmistavat turvallisen työskentelyn. Kytkimen yläpuolella sijaitseva LED-valo helpottaa työskentelyä. Se syttyy automaattisesti kytkintä painettaessa ja sammuu itsestään. Fosforiloisteinen kumireunus helpottaa koneen löytämistä, jos sähköt ja valaistus katkeaa. Suunnanvaihtimen keskiasento lukitsee kytkimen esimerkiksi koneen kuljetuksen ajaksi. Koneessa on myös kätevä yöpidike.